Hei, olen Johanna ja muutin tänne Nivalaan noin 7 vuotta sitten. Täällä Nivalassa on todella puhdas ja maukas vesi, mikä saattaa olla nivalalaisille itsestäänselvyys. Lähdetäänpäs kysymään, mitä nivalalaiset vedestänsä tykkäävät. Saisinko maistuttaa teille vesiä? No ilman muuta. Meillä on täällä nivalalaista kraanavettä ja toisessa on kaupallista vettä. Ja voisitko maistaa nyt, kummasta pidät enemmän? Tämä jälkimmäinen oli parempi. Tuo ensimmäinen. Ehkä tämä jälkimmäinen oli parempi. Tästä. No tämä. Maistuu veille. No niin. Kyllä tämä on kaupallinen vesi. Tämä oli Nivalan vesi. Tämä niin oli niin hyvä. Se on todellakin niin hyvä. Joo. Mä ryttään lopuksi. Joo. Nivalan vesihuolto toimittaa lähes 1 000 000 kuutiota vettä vuodessa nivalalaisille kotitalouksille ja yrityksille. Hei. Terve. Minä olen Johanna. Olli. Mitäs Nivalan vesihuollolle kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Mitenkä Nivalan vesihuolto toimii? Nivalan vesihuolto ostaa vetensä tukkuvesiyhtiöltä ja toimittaa sitä asiakkailleen ja myöskin huolehtii sitten jäteveden toimittamisesta pois kiinteistöiltä. Nivalassa on useita eri välipumppaamoita, joiden kautta sitten vesi pumpataan eteenpäin sivukylille. Ihmisten käyttämän vedenhän täytyy ehdottomasti olla puhdasta. Nivalassa on erittäin hyvälaatuista vettä ja sitä on riittävästi. Meillä on hyviä pohjavesialueita Haapajärvellä ja Sievissä ja Kalajoella. Täällä Nivalassa siis nautitaan ja uidaan puhtaassa pohjavedessä. Tule sinäkin Nivalaan nauttimaan.